kuvaan teille videon. Pistäkää peukku ylös tai peukku alas. Eli mä esittelen teille nyt nämä babylipsit. Kaikki nämä babylipsit. Huulikilon ja huulipuna. Ja meikäläisen pikkusen esittelen. Eli tässä on tämmönen babylips. Tämmönen. Tää on toi pink punk tai joku semmonen. Pink. Tämmönen pinkki. Ja tää sitten on tämmönen punainen, tämmönen ranssissa kuorissa, tämmönen pinkki, punainen, tämmönen. Tää on mun toinen babylips. Babylips on tämä näin. Babylips, tää on jotain kreimiä. Tää mun eilen nostettu babylips. Tää on joku DR Dressuk. Ja tää on jotain Collage Orange. Tuo. Tää on semmoista. En oo varma. Ja sit se on tämmöistä oranssia. Tuossa oli mun babylipsit. Sitten on Rexona. No. Ja sitten tämmönen huulipuna kautta huulikilto.